Sinä sitä Härski Hartikainen panet meinaa tuolle leivän päälle, etten sanois niin aikas paljon voita. Se on kato näis perkele tämmösen duunerin jokapäiväinen leipänokari niin pieni, että ei sitä elikiä näyttää. Se on pakko voilla peittää, saatana. Juh. Surkeita on nykyisin. Sinä sitä niinku töppäät marmelaatit sekaan. Juh. Eihän tää roletarin nälkää vie, mutta antaapahan pikantin sävytyksen. Siis sinäkö et syö työmaan ruokalassa? Niet, kun ne ei maksa ruokarahaa. Mut teillähän on ruoka ilmasta. No on ruoka ilmasta, mutta ei oo ruokarahaa. Mitä ruokarahaa? No meikäläinen ei tee työpaikalla yhtään mitään, jos siitä ei makseta. Mä en edes syö ilmaiseksi. Oma niin saatanan kova jätkä. Olet. Muka kuka... Mitäs mä tässä itteni kehumaan, kun sulla asiat noin surkeasti. Vai et on sulla semmonen akka? Ompi. Että sinä siis putsaa tuhkakupin niin hyvin, että akkakin oikein kehuu ja siitä huolimatta... Just, siitä... ja oikein kuule sormella vielä pyöräytin noin, että kaikki lika irtois. Katso vaikka. No ei oo tuhkakuppiin paljon jäänyt. No ei oo. Ja akka ei muuta kuin sutena kurkkuun. Kuule, eipä se ole tullut koskaan puheeksi, että kuis sinä oikein annoit tämän teillä asuvan naisihmisen retkauttaa itse sen kanssa naimisiin? Kuulepas syvä ystäväni Härski Hartikainen. Asia oli sillä tavalla, että... No sinähän tiedät, että meikäläinen oli yhteen aikaa tämän kaupunki yksi ehkä tavoitelluimmista poikamiehistä. Ihanko totta? Juu. Mutta sitten kuule koitti se kohtalon päivä. Sitä kuule kattopas, kun akkaa pyöriskeli meikäläisen jalossa niitä kenkänauhat katkeli, niin minä päätin ottaa yhten neitokaisen niinku tarkemman tutkiskelun alaseksi. Ja pyysin tätä neitokaista meille sitten niinku seuraavaksi illaksi kotiin jo maistelemaan vähän viiniä kynttilä loisteessa ja syömään liekitettyä lohta. No tyttöhän suostui, se on selvä, tyttö suostui. No minä lähtinkin siitä sitten etsimään kasten matoja siihen Lohionkeen Sibeliuspuistoon. Mutta sinä varmaan tiedät, että tämä vuosi 71 oli just niin helvetin huono matovuosi, että minulta meni 3 viikkoa ennen kuin ensimmäisen löysin ja senkin aivan sattumalta tuolta Talin kentältä. Kävi sillä lailla, että sain viheriöllä pallon takaraivoon ja kaatuin kuule silmä etelä siihen pallokuoppaan. Hyvänen aika. Siellähän se mato kuule loikoli varjossa. Joo, no minä otin maton taskuun ja lähtin siitä sitten Jätkäsaarelle niitä lohia onkimaan justiin. Niin kuule. Sitten se yhtäkkiä tapahtui.